Tää on varmasti se paikka. Onks tää paikka Lost Nest? Voi saarastaa. Mitä sä teet saarastaa? Voi tätä kun minä tavastan. Yritä edes. On puissa jo. Missä aarre on? Oi vitsi! Antaa turvaa! Tää on sulla! Mä sain aarteen! Kuule on kallis! Mun piti sanoa. Ei nyt vaan juokse! Aarteen! Mistä sä kuulua? Oi vitsi!